kaikki ja tervetuloa mun uuden My Dayn pariin. Mä oon siis Vilma, niin kuin te toivoitte, että te haluatte multa My Dayn nyt keskiviikkona, mutta tää tulee vasta meidän kanavalle nyt torstaina, koska tähän videon kuvaamiseen kesti niin kauan aikaa. Niin, kuvaajalla oli harrastus tänään, niin sen piti sitten mennä sinne harrastukseen. Ja niin tää tulee niinku nyt tänään. Sori, kun me oltiin jo luvattu, että se tulee tänään, siis eilen. Mutta tulee nyt tänään näin, koska kuvaajan pitää kuvata tää 2 kertaa. Nyt me kuvataan sen iPadilla ja sitten sen pitää kuvata vielä sen puhelimella. Niin joo, mutta eiköhän mennä videon pariin. Joo, nyt me ollaan täällä tallilla. Sisko, mä menen ratsastaan Freijalla maneesiin. Miksi me mun hevosen kanssa maneesiin ratsastaan? No, siksi, koska et mä oppisin sen kanssa paljon enemmän asioita. No, jos on pakko. Joo, mä menen nyt maneesiin. Moikka, pidä kivaa sun My Dayn kuvaamisessa. Hei, sisko, mitä? Mä voin tulla myös Fionan kanssa ihan just. Okei. Mä vedän jo alkulämpiä. No niin, nyt mennään hakemaan Fiona. No niin, nyt mä vein Fionan tänne hoitopaikalle ja nyt me mennään hakemaan Fionan varusta. Nyt mä laitan Fionalle suitset. Nyt on Fionalle suitset. Ai niin, joo, mun kypärä, mun pitää hakea se. Ei sä oot täällä jo hyppäämässä? Joo, kun sulla kesti niin kauan. Mä kerkäsin tehdä alkulämpät. Joo, mä voin tehdä ne alkulämpät. No mä oon tässä just lopettelemassakin, niin sä voit siivota sun jäljet sitten. Moro! Sisko on aina välillä vähän ärsyttävä, mutta no joo, en mä sille voi mitään. Nyt Fiona mennään. Me tehtiin se. Ja mietitte varmaan, miksi mä laitoin tänne suitset, kun mun siskolla oli eri tavalla ne suitset. Niin, siksi, koska, siksi mulla oli tällainen, koska näin rikki tuolta noin, jos näette. Niin vaan sen takia, että mun ei tarvitse tehdä mitenkään oudosti. Ja nyt me siivotaan tää. No niin, nyt mä sain siivattua tän. Ja nyt me lähdetään ehkä maastoon. Pitääkö se äitiltä? Äiti, no mitä? Saanko lähteä maastoon? Ei enää, alan juuri tekemään iltatallia.
Ja tuuppas sen hevosen sellaista nyt pois. Okei. Eli joo, kun huomasitte, Vilma ei saanut mennä maastoon, joten hän vain lähti kotiaansa tekemättä mitään, joten tämä My Day loppuu tähän näin. Hei hei!